Hei, mä oon Mika Leppä, Biomasses and Biochemicals Manager Brightplus Oy:ssa. Brightplus valmistaa ja kehittää erilaisia pinnoitteita ja tämmöisiä barrier-materiaaleja pakkausteollisuuteen esimerkiksi, ja sitten termoplastisia materiaaleja esimerkiksi eri käyttötarkoituksiin, niin kuin ruiskuvaluvun tulostukseen tai muihin tarkoituksiin, ja erityisesti sitten tämmöisiin niin kuin biopohjaisiin sellaisiin, tai meillä on niin kuin tavoitteena tietyt funktiot saavuttaa niin, että saadaan pidettyä biopohjaisuusaste niin kuin mahdollisimman korkealla materiaalissa kuitenkin. Toimin tuotekehityksessä ja testaan materiaaleja ja erityisesti tämmöisiä termoplastisia materiaaleja. Ja sitten mä 3D-tulostan kappaleita, suunnittelen eri tarkoituksiin, että ihan tänne tuotantoon jigeiksi ja apuvälineiksi ja sitten demokappaleita ja testikappaleita niin kuin eri materiaaleista, että mitä voidaan sitten testata. Että siinä niin kuin tälleen pääpiirteissään. Meillä on käytössä Ultimakerin 2 Plus-laitteita. Mä oon tykännyt noista Ultimakerin 2 Plus-laitteista, koska ne ensinnäkin oli alkuun simppeli ottaa käyttöön, että heti pääsi niin kuin tulostamaan. Ja sitä kautta sitten oli mukava opetella koko ajan enempi ja enempi. Ja ne on kyllä kestänyt tosi hyvin tämmöistä ihan säälimätöntä käyttöä. Sillä on hyvin kokeellisia materiaaleja sinne tungettu sitten ja ihan hyvin on saatu niin kun, että hyvin on toiminut vuosia ja me pystytään tosiaan tekemään itse tässä niin kun kokeellisia filamentteja ja niitä sitten ollaan syötetty niille laitteille, niin siinä väkisellä tulee kovaa rasitusta laitteille. Meillähän nyt on sitten tässä esimerkiksi ollut näitä Kalevala korun koruosien tulostuksia on tässä syksyllä tehty. No nykyisin mä käytän aika lailla Brightbio Toughia semmosena yleismateriaalina. Se on ihan mukava melkein mihin tahansa käyttötarkoitukseen ja tulostuu ihan nätisti ja ihan hyvän näköinen, että se on semmonen niinku aika lailla ykkösvaihtoehto, mutta aika lailla PLA-pohjaisia on tykännyt muutenkin käyttää, koska ne toimii kuitenkin aika hyvin mihin tahansa ja sitten tosi helppoja tulostaa. 3D-tulostus on tosi hyvä menetelmä biomateriaalien niin kuin lisäämiseksi niin kuin moniin eri sovelluksiin, koska se mahdollistaa niiden nopean tuotekehityksen käyttötarkoitukseen sopivaksi. Niin siinä mielessä se kyllä edistää niin kuin, ja nopeuttaa biomateriaalien siirtymistä sitten niin kuin moniin sovelluksiin. Ultimakerin tulostimet mahdollistaa mukavan työskentelyn ja nopean kehittämisen, että saa keskittyä itse tulostamiseen ja materiaalin kehitykseen, että eipä ole juuri tarvinnut taistella itse laitteiden kanssa, että siinä mielessä on ollut mukava käyttää niihin.